<tulukseen> mikä keissi? Tervetuloa Jesse, ja Aleksin tarinanurkkaukseen. <tulukseen> <tulukseen> Okei, okay. se alkoi hyvin. Ä, avataan tää erittäin ei-alkoholipitoinen juoma tästä. <tulukseen> Etteipä olis uskoneet, jos olette tätä podcastia ennen kuun, kuunnelleet. Meillä on tuota, tämmönen kirjakuori tässä edessä, Yleisradio Oy. <coughs> Runradion AB lukee tässä. Äijä, ollaaks me väärässä toimituksessa nyt? Me ollaan tämmöisessä hyvin hämmisessä, maailman hiljaisemmassa huoneessa. Eiköhän me tästä jotain saada aikaiseksi. Täällähän on lappuja vaikka muille. Mä koitan nyt olla lukematta noita ennen kuin mä... Ai raplaa sitä. Täällä on selkeästi yksi niinku isompi, niin mä veikkaan, että se on niinku meidän pääaihe. pääaihe? Tommasi... Mä no. kato muuten, kuin hyvin mä avasin tätä kirjakuoria. Oho, oho, ei, ei oho. yhtään. Oko, okay, noni. Elikkä tuottajan aihe meille tänään on... Rumpujen parina. Tää on ehkä paras tähän mennessä. Kerron. Mä, mä tiedän jo, mä, siis sun ei tarvi puhua mitään, Mä voin hoitaa tämän jakson pakettiin, sä voit painua vaikka helvettiin niin tien. Mulla on meinaan tähän aiheeseen liittyviä juttuja, useampia. Kerro mikä se aihe on. Kännitarinat. Uh! Oh, mä lähden ni. Okei, okei, okei. Kännitarinat. Haluatko sä. Ää, ää, älä välttämättä aloita tarinalla, mutta onks sulla joku, joo, joku joo. kommentti tähän? Voiko suomalaisempaa aihetta olla, sanotaan näin? Et no. siis näähän voisi olla ihan jotain Suomen kansan taruja kansantaru ja kännitarinat. kohan ne Kalevalas, niinko, ei... Jotain pontikkaa ne soppaili ihan salet, sellaisella isolla kauhalla. Uh, fun fact, mä oon muuten oikeesti nähnyt kerran, kun pontikkaa keitetään. Joskus 16-vuotiaana kiskasin pullon pontikkaa, se on aika vahvaa tavaraa, mm -hmm. tota, yhteen iltaan. Ja siis se aamu oli jotain aivan infernaalista. Niin kun, et kun mä heräsin, mulla ei ollut mitään hajua, missä mä oon. kesti niinko, siis, mä avasin silmiä, tämä ei näytä yhtään niinku tutulta tämä paikka. Ja tota, sitten mä laitoin vaan silmätkin ja toivoin, että mä herään niinku himasta. Mutta sitten mä heräsin niinku uudestaan, kun tunnin päässä oli se, että nyt täytyy kyllä selvittää, missä mä oon. Ihan järkyttävää ja, tota, myöhemmin sitten että mä olin jonkun kaverin tykönä, missä mä en ollut siis ennen ollut. Mutta tota, siinä kohtaa mä en sitä niin pystyn ajattelemaan, koska ää, mun... niinku maha muljas niinku ihan hullusti. Mä olin sillä että nyt lentää niinku molemmista, paska. molemmista suunnista. Jo, paska. Ja tota, oksetti ihan sikana ja että et, et, niinku, kumman mä teen niinku, ensin, niinku, että paskannanko mä vai oksennanko. Et jos mä oksennan, niin mä alan tietysti niinku, kramppaamaan, niin mä pelkäsin, että mä paskon housun siinä samalla. Siinä oli onneksi lavuaari sillai, niinku, sen pytyn vieressä, niin mä näin tämän tilanteen, että tähän on ihan täydellistä, että mä niinku, paskannan ja oksennan sama aika Ja tota, niin, tervetuloa vaan tähän Oksennus-podcastiin Ja <laughs> tota, <laughs> ei mitään. Mä menin siihen pytyllä sitten ja tota, ä, siis Perseestä lensi niinku siis sellaisena niinku kolmiomallisena. Sieltä ei tullut mitään pökädettä vaan se oli semmoinen kolmiomallinen niinku suihku. Ja tota, samaan aikaan niinku oksensin siellä lavuaari ja ei mitään hoisin hommat. Ja, tota, sitten mä menin niinku takaisin nukkumaan. Sitten mä herään puol puolisen tunnin päästä ja mä totean, että mulla on niinku sama tilanne paskahätä ja oksettaa. Mä menen sinne vessaan ja kun mä astun sinne, niin sieltä tulee se aivan jäätävä. Vessan mä olin vetänyt, mutta mä en ollut tehnyt mitään sille oksennukselle, niin se lavuaari, tiiäksä, kun se oli mennyt ihan älä, tukkaan, älä viitti, joo, se oli mennyt hyvi. ihan tukkoon, niin sieltä tuli semmonen niinku lämmin, oli kesäpäivä, niinku kesäpäivä, kello 12, aurinko porttanut sen niinku sisään. Se oli niinku semmonen lämmin, oikein niinku, se, se niinku ilmasta ois niinku leikata semmosia palasia, niinku oksennuksen hajuisia palasia, niin ennen kuin mä pääsin siihen istumaan, niin mä laittasin semmoisen skaares uudestaan siihen. Mutta tota, se oli semmonen, ei eh ihan tota, Tämä lähti mukavasti liikkeelle. <coughs> <laughs> tota, äh, joo, haluatko sä jakaa meille jonkun äh, alkoholin huuruisen seikkailun? No tota... Kerro jotain noloa, jotain semmoista, mitä sä et oikeasti... Mä tiedän, että sulla on mielessä joku, mitä sä et halua kertoa. Mut nyt... Olin aika ö, tuhdissa humalassa jo valmiiksi. Oletusarvo. Et tota, ilta oli mennyt siinä sijamaillessa niin sanotusti ja sit yksi yks sellainen mimmi, josta oli vähän kiinnostunutkin ja osoitti sit kiinnostusta takaisinpäin. Siinä päädyttiin sitten samaan huoneeseen ja just kun oltiin alkamassa vähän niin hommailemaan, niin musta tuntui, että mun sisuskalut kääntyy mun sisällä. Oliko se niinku semmoinen yhtäkkinen juttu vai? Oli niinku et, joo et, joo, et, et, päässä joo. heitti tietenkin, joo. Oli, joo, oli joo. sen verran tuhti humala päälle. Et päässä heitti ja oikeastaan se tilanne oli niin, että se Mimmi oli siinä mun niinku, vähän niinku alla. Niin joo, mä joo. vaan työnsin sen taaksepäin, että mä oksena sen että se päälle. Ja pisti käden suun eteen, juoksee juoksee vessaa, auki ja laattaa suoraan siihen, siihen niinku, Lattialle? Ei, ei, kun tää käsiä altaa se. Vähän niin kuin sul. Ja tota, laattaisi siihen vielä pari kertaa ja oikeastaan siinä sit meni meikäläisen mahdollisuudet ja siellä olisi ihan oksennus Miten? siellä Miten? Nukuitteko huoneessa. vierekkäin? Nukuttiin vierekkäin, mutta tota, oli e vaan yksi sänky, niin ei ollut hirveästi vaihtoehtoja. Tota, saiko ei... hyvän yön pusuun? En, en kyllä saanut, se oli vähän kiusallista. Kiusallista ja sitten, hauskaan tästä tekee se, että tuli samanlainen tilanne ehkä kuukautta myöhemmin. Tämä Mimmi oli niin tuhdissa humalassa, että just kun me oltiin alkamassa hommia, niin se oksens, mutta ei vessaa vaan siihen lattialle. Joo, joo. joo mulla on hyvin, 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 samankaltainen tota... Siihen aikaan SKFM oli niin juttu. Mm. Niin tota... Äski. Niin tota siellä olin tutustunut tämmöiseen nuoreen neitoon ja me törmättiin sitten niin baarissa. Ja tota mulla oli hotelli, niin mentiin sinne ja tota, molemmat aika tukavassa humalassa ja hän oli niinku mun päällä ja mak mä makasin siinä ja tota, ei mitään hoidettiin hommia siinä. Ja sit mä uskon, että hänellä tapahtui tämä sama muljahdus, mikä, mistä sä puhuit äsken. Ja se oli ku... ja niinku, sis niinku, laataa. käden välistä. Käden välistä. Sitten hyppäsi siitä pois, niinku, juoksee vessaan ja mä oon sellainen läppyihin vähän tai laattaa oh. sillä että et, niinku, et, ei tästä oikein himaankaan voi lähteä, niinku, että et, mitä, mitäs mä nyt tässä niinku teen. Ja tota, mä niinku, sammuin siinä sitten, mutta tota, aamulla ei enää neitoa näkynyt ja tota, oli kyllä ihan mielenkiintoinen kokemus tämäkin. Odotus mun on pakko näyttää sulle ihan siis järkyttävää tavaraa sammuneena. Tää on ainoat kuvat, mitkä musta on otettu, kun mä oon sammunut. Ja ei, musta, mä oon on aivan sekasin, että tossa on meikäläinen. Mä sammuin siis keskelle katuu. Meillä tuli valomerkki näköjään. Ei se mitään. Siis niinku, niinku jul julkisesti Julkiselle sammui. kadulle. Ihan siis rantakadulle. Tää ei edes näytä sulta. No, siinä poika makaa x ja Jaa, näytit sinne. <laughs> Joo, mä en oo kyllä ite. Se eikö itse asiassa. Mä olin jo sanomassa, että mä en itse ikin sammun julkisesti. Sitten tuli niinku flashbackit Porin kabaretbaariin niinku 2012 tai jotain. Niin tota, ihan olen, olen baariin sammunut niinku pöytään. Mun mielestä oli niinku ihan normaalisti. siin nyt vähän pöhnäisiä. niinku näin. Ja sitten yhtäkkiä joku tulee niinku sillain, Ei mitenkään, että hei, heräisit vaan niinku, että nyt vittu ylös siitä. Niinku poke tulee semmonen, tiiäksä, iso varteja jätkä viitti, mä olen, minä, minä olen maksanut. ja sit mentiin, poikaa vietiin niinku, sit kannettiin pialle ja sit niinku, ja siis, kun se ei edes niinku, niinku ohjannut mua siihen ovelle, vaan se niinku työnsi mut sinne niinku pihalle. Sit mä oon vaan sellainen, että selvä homma. Mut tota, joo, baariin saa mun mennä aika noloa. Sanotaan näin, 3-5 on sammuminen baari, 4-5 on oksentaminen ja 5-5 on tappeleminen baarissa. Joo, tappeleminen baarissa On, on sellainen, että niinku, mä haluan vaan katsoa poispäin. Arvaas mitä. Viitti. Arvaas mitä. Mä oon tehnyt senkin. Oh. Ja tota, oli yhden kaverin kanssa ja äh, tämä mun kaveri on, siis mä en ole itsekään mikään pitkä poika ja tämä mun kaveri on vielä mua vähän lyhyempi. Ja tota, oltiin siinä tiskillä ja siitä ohi menee tota tosi huijoppi jätkä, varmaan niinku siis lähemmäs 190 senttinä. Ja se katsahtaa tätä mun kaveri ohi ja sanoo, kato hobitti ja jatkaa kävelyä. Sitten mä käännyn kattoo sitä mun kaveri ja kysyn, että on ton? Kaveri sanoi, että en tunne. Mä kävelen saman tien perään nappaan niskast kiinni ja kysyn, että mitä vittu sä sanoit? So, sit se niinku nostaa saman tien nyrkkis ja heilauttaa. Mä vaista vähän, hiukan se osuu niinku tollain, mut ei mm -hmm. niinku kunnolla. Mä oon sillä, että Jaha, sit lähti painimaan. Me otettiin semmonen painimatsi siihen, että ei ole ennen nähty. Nyrkit heilu suuntaan ja toisaan ja tota, wow. mikä tässä on läpintä, niin poke tulee ottaa sen jätkän niin heittää sen ulos ja toivottaa mulle, että noni, niin, kai tästä niinku ilta jatkuu. Mä oon, joo, kiitos paljon. Ja sitten meni pöytään ja mietin, mitä vittu äsken tapahtui. <coughs> Mutta tota, joo. 19-vuotiaana suurin piirtein. Oltiin viettämässä iltaa tällaisessa Vuosaaren hangouts, hangout, oisko? Siellä oli karaoke puoli erikseen ja siinä oli vähän niin kuin se diskopuoli erikseen. Se oli tosi suosittu ja siellä oli ihan sikan jengi. Mä valehtelematta sanon 70-120 ihmistä sellaisessa pff, ehkä 64 tilassa, 74 tilassa oli niin paljon jengiä. Meitä oli siellä neljä kaverusta, mun lisäksi kolme kello oli ehkä 2 kolme yöllä, oli kohtuullas pilkku. Ja mun kaveri, yksi ällä, ällä tai inkku, niin me käveltiin tanssilattia läpi. Tanssilattia oli ihan tukossa. Mm -hmm. Ja ihan klassikko, osuu vahingossa johonkin. Mm -hmm. Jompikumpi älä tai inkku. Ja sit no, että sorry, että niinku anteeksi. Mä kuulen vaan mun takaa kuuluu anteeksi. Kauhean mm -hmm. musiikki, bum, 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 bum. No sit mä käännyn kattoa Okei, okay, ne jatkaa kävelyä, joo. Ja sit mä käyn nyt ehkä uudestaan viiden sekunnin päästä. Ja ne on siellä väittelemässä. Siinä on kaksi suht isoa kaveria ja sitten inkku äällä. Ja ne käy jo mitään pieniä kavereita. Niin ne väittelee näin jotain, öö, ja ne on tosi lähellä toistensa naamoja. Mä näen, että tässä on niinku, perus niinku. Joo, just sellaista. Ego, egot vähän niinku kolisee yhteen. Ja mun niinku frendit ei oo oikeastaan ikinä ollut sellaisia riitaa haastavia. Jep, jep. Et kyllä puolustaa itteensä, mutta me ei olla ikinä ollut sellaisia, että me mennään niinku jollekin. Jep. Mä vaan halusin lähteä menemään sieltä baarista. Mä menen siihen väliin ja sit mä oon tälleen, hei, et rauhoittukaa. Et teetse? me lähdetään tonne, lähtekää te vaikka tonne. Et niinku kaikki on ihan hyvin, kaikki mm, ihan hyvin. Mm. Ei vitu saa. Sitten mä katsoin sitä, mä et, kyllä, kaikki on ihan hyvin. sitten se vaan siis huutaa jotain, mä en saa mitään selvää, se räkää lentää mun naamaa. Totta kai. Ja se on todella ällettävä. Mä oon tälleen, hyi helvetti, että äijä, mulla on suihku himaski, älä raimu päälle. Ja se vissii triggeröistä niin paljon, että mä käännyn ja mä huomaan mun silmäkulmalla, että se yrittää, et sen niinku nyrkki et on tulossa. Nyrkki tulee, joo. joo, ja sen nyrkki tulee ja mä oon itse harrastanut siis kamppailulajeja 12 vuotta. Niin mä siis osaan kyllä väistää lyönnin. Niin se lyö ja mä väistän sen ja mä en ollut niin kännissä, niin mm, mä olin mm. ihan ok. Mä väistän sen, se yrittää lyödä uudestaan, mä väistän senkin ja sit mä huomaan, että mun frendit seisoo ihan sen vieressä sen kaverin ja sit sen frendit seisoo sen takana, niin sit tää mun kaveri älä ottaa siitä äijästä niinku kiinni riveleistä ja tönäsee sen. Ja tässä vaiheessa niinku poket näki, mitä tapahtuu. Ne oli tosi nopeasti välissä. Poket tulee heittää meijät ulos. Totta kai. Klassiikka. Ja mä yritin selittää siinä, hei, että mikä homma, mutta ihan sama, me oltiin muutenkin lähes. Me ollaan siinä ulkona, siihen tulee joku niinku tyyppi, tai selittää meille joku ihan tuntematon. Siis Yht... asiaan liittymätön. Joo, ihan asiaan liittymätön, sellainen todella iso äijä. Me, me bodybuilder äijä. Yeah. Jotain puhuu ja sit hei, jos, täs, jos täs tulee jotain, mä niinku hoidan tämä selustaa. Mä okei, okay, ei siis, ei mä haluta tapella. Yeah. Mä yeah. Yeah, yeah. Ei ole väkivaltaisia Ei mitään ja menee ehkä kaksi minuuttia. Mä ollaan siinä ulkopuolella. Sieltä alkaa tulee jengi ulos ja poket niinku heittää niskaperse otteel porukkaa ulos. Niin käy ilmi, että sieltä sisällä oli alkanut joukkotappelu. Tää. Sen jälkeen kaikki kaikki tappeli keskenään, sieltä tulee jengi ja mä sanon valehtelematta siinä pihalla, isolla parkkipaikalla on noin 50-60 ihmistä ja kaikki tappelee keskenään, siis verta maassa, oli talvel, kaikki siis naiset ja miehet, kaikki lyö toisiinsa, mä soitan 112 yksi, ja yksi, täällä on joukkotappelu tällaisessa osoitteessa, että niinku vähääkkii niinku kyttii tänne. Että et, eihän mä halua, että ketään niinku loukkaantuu, tilanteessa. Ja mä otan puhelimen esiin, mä kuvaan ja just kun mä kuvaan, niin joku jäbä kaatuu, koska joku muija löi sitä päähän. Ja sit kun se jäbä on nousemassa, se on sellaisessa puolittaisessa asennostulos ylös, niin se muija potkasee sitä sellaisilla talvibuutseilla suoraan naamaa. Ai ja se, se näkyy siinä mun videossa. Ja siis se äijä naama vaan, tiedätkö, silleen, fum, aukes. Että se on ihan niinku veressä sen koko naama se makaa siinä maassa, pitää sen naamaa ja sitten jengi vähän niinku repii toisissa erilleen. Sitten jengi tappelee siinä vieläkin. Kytät kaahaa siihen, 20 autoa siihen pihaa, kaikki jengi ihmiset, niinku, Joo, psh. ne lähti kuin muurahaiset, kaikki eri suuntiin, fum. Ja ne sai ehkä joku kolme tyyppiä siitä kiinni. Joo. Ja se kaveri vaan makaa siitä tälleen, lanssi tulee siihen. Me ollaan mitä vittuu just äsken tapahtui. Lähti vähän hanskasta. Lähti vähän me. hanskasta se meininki. Et toi on niinku ainut joukko, iso joukkotappelu, mitä mä oon niinku todistanut. Ja sekin lähti siitä, kaikki oli vaan kännis. Jep. Et toikin voi voitu estää, kun ei ois ollut kännis. Alkoholi vittuun Suomesta. <laughs> Tää on Tämä on yleisö. Tämä on kanta. Ää, mä kattelin tätä kirjakuvalta, että täällä oli tämmöisiä pikkulappusia. Anno, niin tullaan, tota, anno, täältä taikurien hatusta? Darrat ja niiden kuositus. Paskin tunne koko maailmassa ei ole se, kun sun sydän särjetää, ei ole se, kun sun läheinen kuolee, vaan se on se, kun sulla on sun elämäs pahin darra, koska se tuntuu siltä, että sä kuolet sisältäpäin. päin. Mulla on ollut niin paha krapule joskus, että mä vaan tärisin ja oksensin, ja mä en, mä en siis kyennyt tekemään mitään. Ja yksi asioista, mitä mä vihaan maailmassa eniten, on oksentaminen. Mä vihaan sitä tunnetta. Siis jännä, että me ollaan nyt ihan eri spektristä, koska mä, mulle oksentaminen on se m, niinku, on, niinku, puhdistumista ja niinku, vapautumista siitä pahasta olosta. Ja niinku, mm. mä, mä tiedän, että mulle oksennus tarkoittaa sitä, että kohta on parempi olo. Ja sen takia mä tykkään oksentaa. itse asiassa se itse oksentaminenkin, niin se, se on mun mielestä ihan niinku se ok kokemus. Ihan kauheet paskaa. Se tuntuu ihan järkyttävältä asia, mitä mä en ikin halua tehdä, oksentaminen, niin darras on aina sellainen olo, että jos et tiedä, mitä tarkoittaa darra, josta oli liian helsinkiläinen sanonta, niin krapula. Jos ei tiedä, mikä on darro, niin pistäpä tää podcasti pois. <laughs> Älä tule enää ikinä takaisin. Ei, ei vähän vähän vähä tolleen selventää. Ei, ei, kaikki voi tietää. Ja jos on nuorempia kuuntelijoita, niin ei välttämättä voi tietää. Ja darra, krapula tulee siitä, jos juot liian paljon alkoholia ja sit kun sä heräät, niin sulla on niin pahat laskut siitä alkoholista. Se on nestehukka ja, ja toi verensokerit on niinku alhaalla. Su ja sulla on alkoholi sun keho, sun keho vähän yrittää niinku suodattaa siis sitä. Siis alkoholi on myrkky. Mm -hmm. Ja se tuntuu todella paskalta, ihan tälleen suomeksi sanottuna. Ja. Todella, todella, uh, todella olo, joka ei lähde oikeastaan millään tavalla pois S klassisin lause on ei enää ikinä. Joo. Ja se, se hyvin harvalla on pitänyt paikkansa. Itsekin olen monta kertaa tätä lausta toistellut. Tietäen kuitenkin, että ensi viikon taas mennään. Mulla kestää darra sen kaksi päivää. <larki> joo, joo. Et sen takia mä en tykkää oikeastaan juoda alkoholia. Et silloin tällä joku saunakalja, joo, tai jos mennään yhille frendiä vaikka pelaa bilistä. Et niinku, ei, ite ei tukky Ei oo vaan mun juttu. Ei vaan niinku yksinkertaisesti. Et, et niinku nuorempana, joo, se oli siisti ryypätä. Mä en tiedä, niinku, miten se voi olla siistii. Kenenkään mielestä ryypätä. Mä huomaan, että me ollaan hyvin useissa aiheissa, mistä me puhutaan, niin me ollaan ihan ääripäät. Mm. Koska mulle ei ole semmoista käsitettä kuin yhdet. Niin kuin no, et, mä sen. Et, jos, jos mä otan yhden, niin sit se tarkoittaa, että mä otan 18. Mut kieliksi toi jostain ongelmasta. No, siitä voidaan puhua joskus myöhemmin. Tota, pitäisikö me ottaa seuraava? Otetaan seuraava, seuraava lappu esiin. Kringet kautta myötä häpeät siis luultavasti nyt alkoholiin liittyen, mulla tuli välittömästi yksi mieleen. Voiko mä, mä aloittaa? No, alo, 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 mulla, ja... mulla on tota, viime kesällä. Oltiin vuokrattu mökki, oltiin siellä porukalla ja en ollut luottanut alkoa kyllä pitkään aikaa. Ja sä varmaan tiedät, mitä se on, kun pitää pitkän tauon siitä, ettei ryyppää. Joo, kilahtaa niinku Ja, niin appin ja sit kun sä ryyppäät, niin sä vähän sille yliarvioit sun mikä toleranssin. Tole. Eli sä, sä että kylmä mä vittu voin no. dokaa. Kylmä voin dokaa, et ei tää kolaha. No, viinapulloja, puolavaa ehkä, lavallinen, kaljaa myöhemmin, kello 4.30 aamuyöllä. Ollaan siin, tota, mökin, edessä olevassa, kai sitä voi sanoa järveksi, ei ollut hirveän iso järvi, mutta sellainen pieni järvi. Mm -hmm. Oltiin siellä veneessä ja meikäläinen kusi seisovilta siitä veneestä. Voi olla, että mä oon ehkä san- kertonut tämän aikaisemminkin. Niin kyllä aika kringe tuli sit, kun niinku rupesi aamulla ajattelee, että ei vittu. että siinä istuu niinku muutama frendi paatissa ja ai kaikki aivan jurrissa. Joo, ja joo. mä ajattelen, että mulla on kusihätä, mun on pakkokusta. Ja varmaan syvin kohta siinä järvessä oli mitä neljä metriä. Iron sai keskellä niin kuin pohjaa, joo, työns, joo, syvälle. Niin mitä kaksi puoli metriä, ehkä syvin kolme metriä. Paatti meinas uppoa siihen. Nousin seisoon, niin sehän menee tosi epätasapainoon. Jep, Huikkas sieltä tota keulasta niin paljon vettä sinne sisään, että se rupesi pikkuhiljaa näin. Niin meillä oli kaksi muovikassia, niin me jouduttiin niihin muovikasseihin ottaa sitä vettä ja heittää sinne järveen takas. Niin se pysyi pinnalla ja yksi veti niin kovaa airoilla, kun pääsi sinne rantaa päin ja menee pikkuhiljaa koko ajan vähän lähemmäs ja lähemmäs sitä rajaa, sitä veden niin kuin rajaa se, se tota, paatti. Ja me yritetään niin muovikasseilla heittää sitä vettä pois sieltä. Meikäläisellä on housut kintus siinä ja yritän vaan niin kuin selviytyä. Niin, yrittää selviytyä. päästää sinne rantaa ja eka kaikki niin kun, kiitos Jesse. Joo, et eka asia oli, että mitä vittu sä teet ja, ja mä oon vaan, aah, sori, sori, aivan jurrissa. No ei, ei mitään. Yksi sammuu sinne, siinä oli rantasauna. Yksi sammuu rantasaunaa. Yksi sammuu, mikä toi ruokailutilan lattialle. Ja meikäläinen sammu sänkyy. Oho, toi oli aika yllättävä. Et tota, aamulla sit herättiin ihan järkyttävää darra päällä. Ja alettiin niinku, että et mistä yksi kaveri on? No se oli mennyt ruokapöydän alle ja nukkunut siellä. No totta ihana turvallinen paikka. se, jos pommit tippuu yöllä, niin... <laughs> niin silleen, et se oli päässyt sieltä saunasta. Se oli nukkunut siellä pari tuntia joskus seitsemältä aamulla sitten. Joo, joo. Kiivennyt ylös. Erittäin kaunista. Niin tollanen, tollanen reissu. Ja kyllä siinä vähän kringä tuli, kun ajatteli, niin kuin aamulla sitä omaa käytöstä ja, ja se, sitä niinku, niin kuin, aikuinen ihminen, hei nytte ihan se, Siis se, se, se niin kuin aamun niin kuin skannaus, kun, niin kuin, oh. kun sä heräät, sit sä niin kuin käyt semmosen niin skannerin niin kuin läpi eilisillasta ja sit siellä tulee se piikki niin kuin ting ja sit se alkaa vasta jyskyttää niin kuin tum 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 tum, et ei helvetti mitä mä teen. Et mä oon niin kringä, äijä, ei mitään järkeä. Sit, niin, no. On tullut tehty paljon niinku kringen juttuja, kun on ollut mut ehkä se kuuluu siihen, että pitää, tietysti, pitää tehdä ja kokea, että oppii kantapää Jep. kautta. Ehkä suurimmat myötähäpeät, mitä mä olen kokenut tota elämässäni, niin tota, mä olin baarissa, Porissa, ja tota, olin siis kaverin kanssa, mutta kaverilla oli vähän aikaisempi herätys, niin se lähti siinä joskus niinku kahden aikaa. Mä oon siis siinä tiskillä, siellä tulee joku jäbä, niinku joku suunnilleen mun ikänen, ja heittää jotain legendaa, jotain perus, mitä nyt baarissa jauhoitaan toisella. Jau, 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 jau. Mä aloitan siinä jubailemaan ja vaikuttaa tosi mukavalta niinku tyypiltä. Mä oon sillä, että ei juoda tässä bisset ja niinku näin ja ei mitään, tulla tosi hyvin juttuun ja mä oon sillä, että pitäisikö käy niinku hakee vähän jotain pilkkupizzaa tai, tai niinku jotain tällaista. Ja se, että joo, että mennään, mennään ihmeessä yhdessä. Ja tota, ei mitään, mä mennään edes tota paikalliseen grilliin, grillipori. Se on semmonen tosi pieni, tosi pieni paikka. Ihan siis klassikko tällainen. Klassikokrilli klassikko grilli, niinku. Siellä on siis muitakin asiakkaita ja tota, istuan siihen pöytään ja on niitä näitä ja siin viereisessä pöydässä, vähän niinku sivuttaa meidän takana, ö, on kolme jätkää ja ne puhuu keskenään venäjää. Ei, ei siis mitenkään häiritsevästi, ihan niinku normaalilla mm. äänen, äänen tasolla. Ja tota, ei häirinyt ketään, ei huudellut mitään, puhui keskenään mm. venäjää. Tää niinku mun uusi tuttavuus, niin välissään niinku vilkas niin sinne niiden pöytään, sitten niinku se on hetki aikaa hiljaa ja mä siinä sellainen jotain kännykkää tällä enää oh. purilaista, niin, niin, yhtäkkiä tää on mun uusi tuttava nousee siitä pöydästä, paiskaa se hampurilaisen siihen pöytään, se, levii siihen ja huutaa ihan täysillä, puhukaa nyt vittu suomea! Ja mä oon Kenkaan? Ne kaikki kolme jätkää nousee ihan vitun isokokosi, nousee, että mitä vittu sä selität. Ja näyttää, niinku, näyttää sormel niinku meitä molempia tälläin. Ja mä oon sillä, että no niin, saanpa sitten turpaani tänä iltana. Ja mä oon siellä, hei, hei, ei tässä on mä, mä en kuulu itse asiassa kyllä tähän porukkaan, minä voisin tästä poistua. Se on, sinä tulee tulos, nyt mennään ulos. Ja tota, nappaa niinku, niin tästä kiinni ja lähtee niin repi ulos. Ja tota, sit me ollaan niinku kaikki viisi ulkon kolme, kolme tota Venäjää puhuneita ja sit minä ja sit se uustuttavuus. tuttavuus. Mm. Ja mä oon siinä koko ajan sillä, ei tässä oo mitään haitaa, ei tässä oo mitään häätä, kaikki on ihan hyvin. Öö, kaveri on vähän kännissä tässä ja tota, sit oon vaan sillä että eikö nyt tapellaan ja sit mä oon sillä että miten mä nyt niin selviin tästä tilanteesta. Ja sit mä oon sillä että okay, että mun täytyy vähän niin ottaa näiden niin Venäjää puhuneiden puoli. Ja sit mä oon sillä että en mä edes tiennyt sen nimeä, tai olin mm. mä sen varmaan kuullut, mutta mä heitin vaan päästä, että Mikko, sä oot kyllähän vitun idiootti, ja tönäsin sitä jätkää, et nyt me lähdetään pois, aloin töniistä niinku, poispäin niistä niin Venäjää puhuneista, mm. ja niinku, jatkoin sen tönimistä niinku, poispäin, ja sitten ne Venäjää puhuneet vaan niin katsoo tällä, että jaa, jaa, Esi, ja, joo, niinku, joo. ja sitten mä niinku jatkoin sen tönimistä ja sitten kun me oltiin niinku sopivan matkan päässä, niin sitten mä lähdin siitä niinku kulman taakse. Ja tota, niinku näin. Mutta se oli kyllä niinku siis, en oo semmoista myötä. Niinku, ja kun se tuli vielä niinku salama kirkkaalta taivalta. Puhukaa nyt vittu Suomeen. Ja mä olin wow! Et niinku, mitä? Mutta oli kyllä näin lähelle, ettei saatu niinku sellaista turpasaunaa, ettei niinku ennen on lähty. Ensimmäinen kysymys. Kuka niinku itsesuojeluvaistoa omistava ihminen asettaa itsensä tuollaiseen tilanteeseen? No, en, en, tiedä. Vaikka sun tekis mieli sanoa, niin mun mielestä toi ihan siis käsittämätöntä et mitä vittua se sulle kuuluu, mitä joku muu puhuu. Ni ja niinku, miten, se, miten se häiritsi häntä? Mm. Tai niinku, ei. et, et, et mit, miten se oli hänelle niinku asia, josta suuttua, että jotkut puhuu niinku jotain muuta kieltä? Joo, siis mu niinku, mä ymmärrän, jos ne olisi niinku ollut äänekkäitä tai häirinnyt tai jotenkin, mutta niinku sit, sit hän olisi voinut sanoa, että olkaa nyt hiljaa. Mut niinku siitä, että et, et miksi se venäjän kieli ärsytti häntä niin paljon, niin se ei, se ei mulla ikinä selvinnyt. Täällä on useampi lappuna. No et nyt, miksi sä nyt ne kaikki nostit sieltä? Oletko satuttanut itseä kautta toisia? Ilmeisesti humala päissässä. Joo, no vähän puhuttiinkin jo tota kännitappeluista tässä, niin tota yksi, yks semmoinen kase kävi, että oltiin pilkun jälkeen menossa just niin tota, humalassa hakemaan pilkkupizzaa ja yhden niin kahdesta oli mun kaverin kanssa ja tota, kävelen siinä Porin kaduilla kyllä ja tota, meitä vastaan kävelee kolme, suunnilleen meidän niin ikästä ehkä vähän vanhempaa jätkää. Ja tota, me ei katsota niitä päin, ne ei katso meitä päin, vaan, ja eikä, eikä ollut mitään, että kumpi tässä nyt väistää. Ihan normaalisti mentiin niinko, mm. pari askelta niinko sen jälkeen, kun me oltiin ohitettu, niin yksi niistä huutaa, että juu, kävelkää vaan. Ja siin kohtaa mun känniaivot oli sillä että, ja sit mennään. Mä käännyin samaten ympäri kysyä, mitä vittua sä sanoit. Ja tota, sit se oli, että haluuks lähteä, se lähteä ja niinku, sit tuli niinku tää päänpyörittely. Mä olin se, let's fucking go, mä olen aivan, aivan valmis. Sitten se tulee nappaamaan kraiveleista kiinni ja tota, mä olin siellä, että anna tulla, anna tulla ja tota, se antaa sieltä sit niinku, siis antaa mulle niinku nyrkin naamaa ja mä olin sillä, että ok, että nyt, nyt niinku juhlat käynnisty. Mä lataan täältä niin lujaa, se pitää mua siis edelleen kraiveleista kiinni. Mä täältä niin lujaa, kun lähtee, mut ja siis tietysti niinku tarkoituksena oli niin osuus sitä, joka mua löi ja Joo. joka pitää piti mua kraiveleista kiinni. Niin just sama aikaa, kun mun nyrkki on osumassa sen naamaa, niin sen kaveri tunkee päänsä siihen väliin, että se on tulos niinku mulle, että mitä Joo. sä nyt niinku. Niin mä lyön sitä niinku Ihan suoraan, se ei osu poskeen vaan niinku tähän nenään niinku sivuun ai, ai, ai. ja se oli niinku elokuvasta niinku verta vaan niinku purskahti sieltä nenästä ja se alkaa niinku huutaa, että mitä vittua ja pitää tällä ja sit kun se niinku ottaa niinku, äh, niin tässä kohtaa täytyy sanoa, että lakiteknisistä seikoista johtuen tämä tarina on keksitty. Mä katon, niin se nenä on aivan niinku poskella ja sit mä olisin, että ho. Ja sitten sit niinku ne, ne, kaksi jätkää, ketä mä ei, en ollut lyönyt, niin ne, ne alkaa tämä mua ihan vittusti turpaa. Ja tota, joku pari minuuttia me siinä sit varmaan niinku tapeltiin, mulla oli naama aivan paskana. Sitten se vaan jotenkin niinku loppu, niinku että kaikki sai tarpeekseen. Sitten mä oltiin vaan sellainen, ja lähdettiin eri suuntiin. Ja sitten sit se oli hyvä, kun me mentiin siihen kebappilaan, niin siellä oli yksi mun toinen kaveri. Ni niin me astuttiin sisään, niin se kattoo tällainen. mitä, mitä? Kun mulla ei siis niinku joka niinku huoli huuli auki, kulmat auki, kaikki oh niinku, siis aivan niinku naama aivan muussina. Siitä sitten selvittiin, mutta tota, olen satuttanut itseäni ja muita humalassa. Lakiteknisistä seikoista johtuen tämä tarina oli täysin päästä keksitty. Mulla on vaan jotain sellaisia, että mä oon kaatunut oikeastaan. Tääkin on kyllä ehkä syy, minkä takia mä en käy hirveästi baareissa, tosi paljon, jos mä niin meidän baareihin varsinkin, missä on nuoria, niin tosi paljon jengi tulee niin kuin, että ei mauto mitä äijä, äijä, äijä hyvää ja tälleen Ja tulee siihen niin kuin, vähän niin roikkuu koko ajan. Mm -hmm. siihen pöytää tälleen. Et ei siinä mitään, että, että ihan kivat niin tutustua uusiin ihmisiin. Mutta kyllä mä yleensä haluan olla rauhassa, jos mä lähden viettää iltaa totta, mun frendien kanssa. Että mä en koko ajan jaksa niinku seurustella uusien ihmisten kanssa. Ja välillä tulee myös sitä, että joku on vitu pelle. että mä en oo ikin nähnyt sua. Mä en tiedä kuka sä oot. Ei mitään hajua. Tähän, tähän, tähän kohtaan kuuluu sanoa, että kaikki tuntee apinan, mutta apina ei tunne ketään. Mm. Kun mullekin on niin vikisty ylilaudan niin kuin, monta kertaa, niin kuin, että yy sä oot ihan vitun pelle, me ei niitä ja näitä videoita, vitun mm. vammanen, niin mä oon sillä, että mä en tiedä kuka sä oot, mm. mutta sä tiedät kuka mä oon. Sä ilmeisesti tiedät kuka sä mä oon. Sä ilmeisesti tiedät kuka mä oon. Niin musta tuntuu, että mä oon nyt tässä tilanteen päällä. Mm. Sille ihan siis käsittämätöntä. Et joskus käynyt sellainen keissi, meikäläinen on ollut baaris, meitä on siis aika iso porukka ja sit joku mimmi on tullut siihen jauhaa. se on lähtenyt pois, en mä kiinnosta, mä oon ollut varattu, Joo. mä oon tälleen, mitä vittua. Ja vähän ajan päästä sieltä tulee joku kaveri, 18-19-vuotias, hei, mitä vittuus puhuit mun muijalle? Siis toi on niin, niin small dick energy. Jos sä et kestä sitä, että joku toinen mies puhuu sun naiselle, niin sit olisi kyllä peiliin katsomisen paikka. Niin onko sä niin surkea jätkä, että sun täytyy niinku holhota sun muijaas. Tai niin kuin, joko Joko sun muijas on täys lutka, tai sit sulle ei ole penistä siihen, että sä luottasit siihen omaan muijaa. mä sanon, että teidän parisuhteessa on kovasti ongelmia, jos sun naisystävä ei saa keskustella muiden miesten kanssa. No tää jatkuu sit silleen, että tota, et, et sori, äijä, että et, mulla on muija, mua ei kiinnosta sun muija. Niin sit se kysyy, aa, et sanot sä, että mun muija on ruma. Sitten mä olin ei, vaan, ei tiiä, haastaa riitaa vaan. Joo. Sitten mä sanoin vaan äijä, tiiä, että sun kannattaa nyt poistua takavasemmalle ja ottaa ihan iisisti. Tai mitä? Mi niin kun, mitä mä voin sanoa tuossa vaiheessa? Öö, tässä tapahtuu jotain, jos sä et mee. Mitä? Sitten mun niin kun, friendit tajuu, mikä se on tilanne. Yeah, yeah. Ja pari nousee seisoa sillä äijä, tiiä. et jos sä haluat mennä, niin voidaan mennä. Mutta jos sä haluat niin lähteä nyt ilman, että mitä tapahtuu, niin kannattaa poistua. Ja silleen mä, mä en, niin kuin mä sanoin, mä en välitä väkivallasta tai harrasta sitä. Mä, mm -hmm. niin kuin, mä en pysty sietämään väkivaltaa ja mun mielestä se on tosi rahvasta niin kuin ratkaista asioita väkivallalla. Et jos sun aivokapasiteetti ei kykene siihen, että sä pystyt puhua asioita Jep. läpi Jep. ja keskustelemaan, niin silleen ehkä kannattaa harkita sitä, että pystyykö elämään niin tässä – Yhteiskunnassa ja muiden ihmisten yep. seassa. Ja yep. mun täytyy sanoa, mäkin nyt pari tuommoista kerroin, mm. niin mä haluan painottaa, että mä en ikinä käytä väkivaltaa muuta kuin itsepuolustukseksi. Mm. Niin kuin huomasin, niin molemmissa noissa mun tarinoissa Joo, oli se tilanne, että mua lyötiin ensin. Mä en ikinä lähde tappeleen ihmisten kanssa. Niin. En ikinä, paitsi jos mun päälle käydään ja mä en näe mitään muuta vaihtoehtoa kuin niin puolustauduttaa tai kuolla. Et mä kyllä yritän aina poistua tilanteesta ö, takavasemmalle. Et sit mä voisin sille mitä, jos mun päälle käydään, mun on pakko puolustautua. Totta. So it is what it is. Mut en, mm, mut hei, en välitä kääntäis väkivallasta. Kääntäis toisen posken niinku eräs alka vai joskus opetti. Niin. Yksi jesse. <hätä> Yksi jesse. Jeesus jesse. Totta. Olisiko lappuja vielä jäljellä? Ö, somettaminen kännissä, onko OK vai eikö ole OK? Ei ole OK. Ö, todella, todella kringeä. Oh, älkää tehkö se. Siis niinku myötikset, on lentänyt itselläkin monta kertaa, kun on tullut varsinkin tuolla Twitterin puolella käytyä väittelyitä semmoisessa keskikaljapöhnässä, niin tota, seuraavana Kringe. päivänä, kun lukee niinku sitä paskaa, mitä on sinne suoltanut, niin tota, ei, ei, voi muuta sanoa kuin, että jos otat, niin älä someta. Mm. Niin kuin että Kavereille voit WhatsAppissa tai Snapissa lähetellä jotain paskaa, mutta mitään julkista, niin ei. Jos sulla on joku hauska kuva, minkä sä haluaisit niinko postata niinko tästä teidän illasta, niin postaa se vasta huomenna. Niinko katso aamulla, että onko tämä nyt todellakin semmoinen kuva, minkä mä haluan postata. Tai niinko, et jos sulla on jotain painavaa sanottavaa, niin kirjoita se ylös ja aamulla katso, että onko täm... haluanko minä nyt varmasti sanoa näin, koska en nyt niinko, sattuneesta syystä en nyt ala toistamaan tässä, mitä kaikkia olen sanonut humalapäissäni sosiaalisessa mediassa ja vielä mulle se on niinko, huomattavasti isompi asia, koska mulla tota nyt seuraajakuntaa on versus Pekka Kontulasta. Älkää vaan niinko, tehkö sitä. Hauskaa katsottavaa on se, kun heräät lauantai-aamuna 7-8 aikaa. Ja siellä on vielä nämä snappimaistoorit ja Instagram-maistoorit, mitä jengi on aivan tuubassa laittanut menee. Tämä oli ehkä hauskempaa silloin, kun ei ollut vielä koronaa, koska baarit oli auki Jep. myöhään. Niin jengi oli laittanut perus kolmelta aamuyöli jotain. Ää, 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 tällaisia. Ja sit sä oot vaan wow, että mun on pakko vaan screen recordata tämä paskaa, että mä voin nauraa tälle myöhemmin. Jep. Ja sitten ne on poistunut sieltä, kun nämä tyypit on herännyt Jep. joskus 11-12 aikaa. Että niinku oon saanut monet naurut kyllä siitä, kun jengi on mokannut itsensä somessa ihan täysin jonkun känni-juttujen takia. Ja sama on myös itsellä, että olen kyllä syyllistynyt tähän itseni mokaamiseen joskus humalassa sosiaalisessa mediassa, et, et, niinku, puhelin kannattaa pitää siellä taskussa niin kauan kuin sä oot päihtyneen. Jep, jep. Et se on vaan kringee kaikille osapuolille. Aika, aika hyvä konkluusio. Ei somea kännissä. Onks, oliko siellä enempää? Onko tämä meidän vikalappu? Millaista on olla selvänä kännisten kanssa? yhtä helvettiä. Se on kyllä paha. Se on kyllä oikeasti vitun paha. Känniset on ärsyttävimpiä ihmisiä silloin, kun sä oot selvinpäin. Ärsyttävin piirre ö, humalaisissa ihmisissä on se, että ne toistaa samaa Vittu. juttua. Joo. Ne toistaa, niinku, siis viiden minuutin välein ne kertoo sen saman jutun. Ja sit, sit sä voit jopa sanoa, että äijä, sä oot kertonut ton jutun kolme kertaa tänään. Sitten on tälle, mitä? Onko se joku ongelma? Joo. Ja ei niin kai, mulla on kai, mitään ei, ongelmaa. Ne ottaa sen niinku Chilla. hyökkäyksenä. Chillaa, Sä oot aika kännis. Ai mä oon vittu kännysä. hä? Ai mä oon kännis. Haluatko sä nähdä, on mä, oon kännis, kännis, nähdä, mä oon kännis, vittu? Siellä, ja mitä sä teet? Mitä, Lopeta. Ei, ei se, niinku... Oh my god. Tulee tähän kring... puheen ollen, niin jos haluut niinku kring ja overloadin, niin mene selvinpäin baariin. <laughs> <laughs> se, se, on niinku, siis, omalla tavallaan se on ihan viihdyttävää, oh. mutta omalla tavallaan se on erittäin niinku raskasta. Ja siis, kyllä niinku mahtuu yhteen käteen. Yhden Käden sormiin, niin ne kerrotte, että mä oon niin selvin baarissa. Sä näet kaiken niin eri valossa. Mm. Känni, siis kun kännisasiaat ei vaikuta niin pahalt tai meini, niin kringelt, kringelt meini, kun ne on siihen hetkessä. ei ole estoja tai estot on niin, niin, niin paljon vähentyneet. Kun sä katso tansselaatteja kännissä, niin se vaan näyttää, mä voin tehdä demonstraation. Ja mä voin samaa selittää, mitä mä teen. Äh, Juomakädessä hyvä. <laughs> Ihan <Minä> sinne meni. Eikö se näytä tol? Ei ei siis... vaan kastu vaatteet, mut it was worth it. Elikkä homman nimi on se, että sulla on juoma kädes. Eiks ni? Joo, joo, aina. Ja sä tees tanssi. Sä vaan yrität pysyä pystyssä samalla kun sun yläkroppa menee eri suuntaan kuin sun alakroppa. Joo, se on semmonen niinku spiraali. Se on, joo, se on spiraali vähän niinku ihmispiraali että sulle ei ole mitään hallintaa sun kehos, vaan kaikki sun kehoosat liikkuu, kun sä oot niin vitun jurrissa. Tiedätkö, mikä sinun on parasta? Sun mielestäs sä näytät vitun hyvältä. Saa uh, sä, oot sä näytät niin kuolilta. Joo, ja, ja siis homma on se, että mitä enemmän juomaa sun läikkyy, niin sitä parempi saat tanssia. Joo, joo. Eiks totta kai. Se jos sitä, tippuu, sä joraat. Joo, sä joraat. Jos sul tippuu sun lasi kädestä, niin se tarkoittaa sitä, että damn, et nyt niin kuin, nyt oli hullu, nyt mulle. oli hullu meininki. Ihan sairas, sä menet sinne pöytään takas, kerrot sun Ihan sairas, ihan sairas, toi yks muija, vittu. oo oh, toi muija halus mua niin paljon. se vaatii, se oh, mua ja tälle joo jo. lisää, eh, tänne tanssi. Ja joo Vitskä lisää juota, vaan takas tanssi. Sitten siis. taas heiluusi. Se on järkyttävää, Se on järkyttävää katsottavaa. Mä en, jos sä haluut kringettää täysii, niin täysii, kuin sä vaan pystyt, sä meet baariin, sä meet, sellaiseen baariin, missä tanssilattia. Ja sä katot, kun jengi on ihan kännissä 12 jälkeen siellä tanssilattialla. Ja ne äijät yrittää vetää niitä mimmei tälleen. Joo, että älä, ei, älä älä älä, älä, älä. Älä, älä. Älä, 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 Oh my god, äijä lopeta. Niin kuin, et jos toi ei oo seksuaalista ahdistelua, niin vittu ei oo mikään. Tanssilattia 12 jälkeen on kyllä niinku seksuaalisen ahdistelun mekka. <laughs> Niinkö että siis, sä... hei, mä en nyt naura seksuaaliselle ahdistelulle. Joo, ei, se ei ole hauskaa. Mä nauran vitsille seksuaalisesta ahdistelusta. se on täysin eri asia. Eiks niin? Se on täysin eri asia. Niin kun sitä ei näe, mutta selvinpäin sä näet sen. Niin kun, et miten, niin sä näet miehetkä... sen! mitä se on. Eiks niin? Siis se on ihan täysin eri asia. Kun sä oot kännis, sä katot, no ei, tiedät sä, ei toi ole niin paha. Et toi on vaan, että ihmiset ovat vaan Sitten kun sä oot selvinpäin, niin sä oot tälleen, että vittu, tässä vois kirjoittaa vaikka sata Sata rikos, mikä tää on? Rikosilmoitus. Rikosilmoitus, jää. sata rikosilmoitusta tässä tanssilattiassa tunneaikan. Tää on ihan käsittämätöntä. Miehet koskee naisia niin ku... Näin. Niko, niko, Näin. Niko, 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 ihan kun ne jotain jotain lihapaloittajat. Siis, ihan järkyttävää niko, toimintaa. Et, kuvittele, että jollekin tulee, niinku, ja siis ei mitään jollekin, vaan järkyttävän monelle, mm? tulee mieleen, että tämä täysin tuntematon muija, ketä mä en ole ikinä ennen nähnyt, niin se ehkä lämpee, jos mä menen puristamaan sitä perseestä. Mitä? Niin niku... what? <täs> siis tota ei oikein voi edes alkoholille selittää. Toi on niinku, mä sanon että toi on kasvatuksesta kiinni. Mä olin vaan vittu kännissä. <täs> ja, ja äh, wow. Alkoholin äh, vaikutuksen alaisena olo ei ole tekosyy millekään. Niinku, et, siis, siis se, jos sä sanot selitykseksi johonkin, että mut mä olin kännissä, ei. niin se, se on haista vittu. Mä tiedän saman tien sun äly, älyllisen tason ihmisenä, jossa mut mä olin Se on sinä ja sun uh, omat päätökset. On... Alkoholi ei tehnyt näitä päätöksiä sun puolesta. Arvaa mikä mulla olisi. Kakkahäti. <tuh> <tuh> Siis mitä täällä tapahtuu? Ei, mulla, mulla, on, mulla, on kyllä. Eiköhän se olisi sitten kahvikoneen kautta paskalla. Se oli, se oli siinä. Se Kiitos, kiitos. Kertaa. Mikä kesi?